mulle henkilökohtaisesti aina se, niin kuin, siitä kohti mä oon niin kuin vähän vinksahtanut. Mä oon jotenkin aina tykännyt niin kuin amerikkalaista rockimusiikista ja amerikkalaista tommoista niin kuin musiikista ylipäätään. Ja myöskin niin kuin englantilaiset, koska mä Slade-yhtiötä on sillä pienenä poikana hirveästi tykkäämään. Mutta se, niin kuin nämä, ne on niin kuin minulle nämä niin kuin ihan perustavaa laatua olevat niin kuin inspiraation lähteet, ne on niin kuin melkein pääsääntöisesti ulkomailta tullut. Niin on. Ja ne on syy, miksi mä oon niin kuin alkanut soittaa. Eikä esimerkiksi no, vaikka Albert Järvinen on ehkä historian niin kuin universumin hienoimpia kitarasoittajia, mutta se ei ole kuitenkaan syy, miksi mä aloin soittaa. Niin joo. Vastasinko mä nyt sun kysymyksiin? Kyllä mä ehkä vastasin. Osittain kyllä. Joo.